24 täynnä, sit saa kuormaa. 15 sekkaan ja 28 täynnä ja sitten jatkuu vaan, jatkuu vaan. Puoli minuuttia voltilainen vielä menee, ja saa. Hyvä leksa, 28 tulee. Saana mennä vaan, vielä. Jukka Voutilainen, miltä polkupyörätesti tuntui? No, aika pahalta niin kuin aina, mutta että tulokset pikkasen parani, niin ihan hyvä fiilis. Tästä on hyvä aloittaa virallisesti tämä kausi. Voiko sanoa, että ukko on kovassa kunnossa? No kyllä, niin kovemmassa kuin kevään testien perusteella, että vaikea sitten, että siirtyykö se suoraan tuonne jäälle, mutta toivotaan, tästä jotain hyötyä on, että jäällähän ne ratkaisut sitten kuitenkin aina tehdään. Minkälaista eroa on viime vuoteen ollut havaittavissa näissä kevään ja kesän harjoituksissa? No ei sitä yhtenäisyyttä ja joukkueen henkeä on korostettu ja osa ainakin meistä kokeneista ei pysty kaikkea tekemään ja kaikkea mitä muut esim. Nuoremmat pystyy tekemään, että vähän yksilöllistä, mutta kuitenkin silleen, että paljon ollaan haettu sitä yhtenäisyyttä ja joukkueen henkeä heti tästä alusta, että saataisiin hyvä fiilis tähän niin sanottuun jääharjoitteluun. Miten jos itse vertaat vuoden takaiseen, oletko tällä hetkellä kovemmassa kunnossa? No kyllä totta kai, että oli niin paha pitkä loukkaantuminen siinä, mitä huimaa syttyjä ja muita, niin selkeästi paremmassa kunnossa tässä vaiheessa. Mikko Jokela, mitenkä polkupyörätesti sujui? No ihan hyvin, ei mitään. Kova rypistys aina kun se on, mutta hieno nähdä aina, tai hieno se on itselle nähdä sitten, mitä kesäaikana tapahtunut, että onko mennyt eteenpäin, pysynyt samana vai mitä on. Se on ihan hyvä mittari toi testi. Onko maisemanvaihdos tuonut minkälaisia konkreettisia uusia harjoituksia? No tänä kesänä ainakin tuohon terävyyteen ja liikkuvuuteen on tullut panostettua eri tavalla kuin aikaisemmissa vuosina. Et mä uskon, että se on tälleen, tässä iässä rupeaa olemaan vähän tärkeämpää, että niitä ylläpitää. Niin mä uskon, että muutaman vuoden tauon jälkeen niin se on kyllä tuon mukaan tehnyt hyvää ropalle ja tuon mukaan se tuntuu ja näkyy jälkeen. Miltä hyvin kokeneen pelimiehen silmin näyttää Kalpan joukkueen tekemisen meininki tällä hetkellä? No, tietysti lomalla en katsellut, mikä porukkia on, mutta tuossa ennen lomaa tai taukoa, niin kyllä oli erittäin hyvä tekemisen meininki. Tehtiin kovasti töitä, harjoiteltiin paljon ja oli kuten Jukki sanoi, niin on yksilöistä harjoittelua. Että hei, joku tarvii aina jotain enemmän kuin joku toinen, jotain toista asiaa, niin valmentajat on siihen kyllä niin kuin keskittynyt ja panostunut. Se on kyllä ja mielettömän hyvä juttu. Kalpan päävalmentaja Pekka Virta, mitkä ovat Kalpan joukkueen tärkeimmät arvot? No joo, tässä kohtaa kun tietenkin alettiin töihin taas, niin urheilullisuudestahan nyt puhutaan paljon ja niin kuin noin meidän testit tähän mennessä on näyttänyt, hieno huomata, että pelaajat on sitoutunut siihen puoleen erittäin vahvasti, että meillä on hyviä tuloksia tullut tässä koko päivän aikana ja lomaa vietetty todella urheilullisesti. Tietenkin sitten kaikki muukin yhtenäisyys ja tämä, että kunnetaan toinen toisemme ja pyritään olla joukko isolla jillä tällä hetkellä, niin se noissa muissakin tapahtumissa on hyvin kyllä tullut esille, että meillä on ollut kovin töitä, mutta paljon hauskaakin ja kaikkea nuoremmat ja vanhemmat ja mä oon tyytyväinen mitä mä näen, että tulee hyvin toinen kesken. Minkälaisia painopisteitä kesäharjoittelussa on ollut? No joo, totta kai urheilu siinä mielessä aina, että peruskunto täytyy saada aikaiseksi myös tai parannettua ja jos on ollut loukkaantumisia tämän tyyppisiä asioita, niin saada, mutta kyllä me jotenkin nyt on lähdetty vähän palattu taaksepäin sen suhteen, että aika paljon on ollut hyppyä ja jalkavoimaa eli räjähtävyyttä myös haetaan ja sitä kautta nopeutta siihen peliin, mutta kun sanottu, niin myös tuo peruskunto täytyy olla, pohjat täytyy olla kovassa tikissä, että niitä asioita voi edes harjoitella ja nyt me ollaan sillä tavalla ihan oikealla jäljellä. Tänään kunnon paikassa joukkue suorittaa pyörätestejä. Minkälaisia muita testejä joukkueille on luvassa? No joo, sitten huomenna jatketaan. Meillä on voimatestit ja meillä on kennonjuoksutestit ja viisloikkatestit ja staattinen hyppytesti. Että ne on ne seuraavat, mikä nyt sitten otetaan ja nyt toivotaan, että siellä saadaan samantyyppisiä tuloksia jopa parempi kuin tässä pyörätestissä. Niin kuin sanottu, ne on kuitenkin ollut meidän
meidän ohjelmassa vahvasti matkassa ja myös tuossa 6 viikon omatoimisessa jaksossa. Millä tasolla joukkueen kuntopohja mielestäsi tällä hetkellä on? No kyllä tämä kertoo tällä hetkellä paljon. On mennyt eteenpäin kyllä asiat tämän kesän aikana. Ja se on riittävä ehdottomasti siihen, että me päästään hyvin harjoittelemaan tai jatkaa tätä harjoittelua ja mennään tuohon jääkauteen. Että pystytään pari kertaa päivässä tekemään asioita, että palaudutaan hyvin. Ja kyllä mä siihen nähden tosi tyytyväinen ja ennen kaikkea, että olet kokenut osasto, niin kuin tuossa varmaan esimerkkinä muutama jo haastattelitkin, niin ihan oikeassa kunnossa kuitenkin. Se on hieno esimerkki ja sitten taas ajatellaan tätä nuorisoa ja koko tuollainen joukko. Entä miltä joukkojen henki ja sitoutuneisuus näyttävät tällä hetkellä? No mun mielestä toi asia ostettu sovittiin silloin, kun tämä projekti aloitettiin, että sit jos tehdään jotain, niin kaikki tekee. Että pidetään sitä hauskaa, niin sit pidetään kaikki hauskaa ja sitten kun tehdään töitä, niin kaikki tekee töitä ja nyt on ollut omat omia jaksoissa kertoa, että se on aika hyvin kuitenkin ostettu ja kukaan ei ole siinä livennyt ja se tietenkin aina lämmittää valmentajan mieltä. Mutta kun sanottu työ alussa ja pala kerrallaan eteenpäin, että kestävä kehitys tulee lyhyen askelin, niin kuin ennenkin sanottu. Kiitos. Kiitos.